ensiapuauttoa ja Ötana on herännyt. Ja kuten näette, niin voi hyvin. Nyt se on mennyt sateen suojaan. Joo, niin. Nyt voi sanoa, että etänä näytä sarves, onko huomenna koulussa. Se on hyvä, että etänä virkos pääsee maailmalle. Nyt saa kosteutta tästä kivasti. Mitä tätä vettä nyt tulee? Älä nyt tuu tänne takas, kato kun tänne. Päivänjatkoa kaikille.